Tervetuloa Valmentaa kuin nainen juhlaseminaariin. 10 vuotta on hurahtanut hienon hankkeen parissa ja nyt on hieman aika katsoa, mitä on saatu aikaiseksi ja millaisia kokemuksia eri tahoilla on tähän hankkeeseen ja toki eri näkökulmia vähän tähän tärkeään aiheeseen. Hankehan lähti liikkeelle silloin 10 vuotta sitten, kun havahduttiin naisten vähäiseen määrään ja sukupuolten epätasa-arvoon valmennuksessa, urheilun johtotehtävissä ja ihan toimitsijoinakin. 10 vuodessa on menty iso harppaus eteenpäin, joten tällaisella pitkäjännitteisellä tavoitteellisella työllä sillä todellakin on merkitystä näihin asioihin. Määrälliset muutokset on tietysti ollut merkittäviä osa tätä, mutta ihan siellä asennepuolella ja toimintatavoissa sielläkin muutos on ollut tärkeää. Vähän tuosta ohjelmasta. Aluksi käymme läpi näitä Mailapelien hankkeen onnistumisia Sanna Erdoğanin johdolla. Sen jälkeen kuulemme vähän hankkeen vaikuttavuudesta parista eri näkökulmasta. Heidi Petrell kertoo meille oman valmentajatarinansa. Ne on tietysti aina sitä parasta antia, kun kuullaan sieltä kentältä omia kokemuksia. Sitten meillä on paneelikeskustelu. Siellä kuullaan myös näitä lajien ja lajiliittojen ja vielä lisää Heidi Petrellin kokemuksia, mutta lisäksi kuullaan sitten vähän näkemyksiä opetus- ja kulttuuriministeriöstä ja olympiakomiteasta, miten siellä on tällainen hanke nähty ja miten ehkä jatkossa sitten erilaiset hankkeet voisivat saada oppia tämän kaltaisesta. Ja sitten vielä katsotaan, miten hanketta viedään sitten eteenpäin, minkälainen on tasa-arvon työkalu, joka on kehitetty vähän niin kuin perintönä tälle hankkeelle ja miten valmentajat voivat sitä hyödyntää. Kommentit on tietenkin enemmän kuin sallittuja, enemmän aikaa kysymyksille ja kommenteille on sitten siellä lopun keskustelussa ja toki sitten juhlakakku kahvella, jotka nautetaan lopuksi, mutta ihmeessä kommentoikaa, jos sellaiseen tulee aihetta ja siellä etänä on myös väkeä virtuaalisesti mukana, sielläkin voi striimissä lähettää viestejä ja niitä sitten poimitaan mukaan tähän esitykseen ja ohjelman lomaan sopiviin paikkoihin. Mulla on ollut ilo ollut tässä Valmentaa kuin nainen -hankkeessa olla mukana tosiaan sieltä palloilulajien ikään kuin viimeisistä tapahtumista ja varsinaisesti sitten tarkemmin tästä kamppailulajien hankkeesta. Ja meillä on tämmöinen tarina tässä tänään, että me lähdetään liikkeelle siitä, että me lähdetään nykyisestä hankelajeista eli mailapeleistä liikkeelle. Sitten me palataan ajassa taaksepäin näihin kamppailu- ja palloilulajeihin ja sitten palataan vielä tilaisuuden lopuksi uudestaan ikään kuin tähän nykyiseen hankekauteen ja siitä, että miten nyt sitten ollaan tässä tämän Mailapelien hankkeen aikana, mitä ollaan vielä hyödynnetty näitä aikaisempia kokemuksia ja sitten siitä vielä ajatuksia tuonne jatkoon. Eli aloitetaan nykyisyydestä, käydään menneisyydessä ja palataan takaisin sitten nykyisyyteen. Ja nyt tässä, kun Mailapelien hanke on vielä käynnissä, niin olen tähän esitykseen koonnut nimenomaan näitä onnistumisia, mitä tässä 2 vuoden aikana on nyt sitten tehty, että varsinainen raportti sitten valmistuu ensi vuodesta, mutta että nyt sitten käydään vähän läpi niitä, että mitkä on ollut eniten vaikuttavia ja onnistuneita niitä tapahtumia, mitä nyt sitten tässä 2 vuoden aikana on tapahtunut. Ja kiitos teknisestä tuesta, niin päästään tänne sitten eteenpäin. Eli tämä Mailapelien hanke, niin tässä on ollut samalla tavalla Suomen valmentajat johtamassa tätä hanketta ja taustayhteistyössä on sitten toiminut Suomen olympiakomitea, paralympiakomitea ja Suomen ammattivalmentajat SAVAL. Ja varsinaisesti ne lajit, kenen kanssa ollaan nyt 2 vuotta työskennelty, niin on padel, pöytätennis, sulkapallo, squash ja sitten tennis. Ja tässä on ollut myöskin mukana paralympian puolelta niin sokkopingis yhtenä ikään kuin mailalajina, että heidän kanssa ollaan myöskin sitten tehty yhteistyötä. Ja
ollaan jatkettu sitä samaa tasa-arvotyötä ja tavoitteita kuin mitä aikaisempien lajien kanssa on tehty. Eli ensisijaisestihan tavoite on saada lisää naisia valmentajiksi, mutta koska edelleenkin tutkimusnäyttö ja kokemukset on osoittaneet sitä, että varsinkin siinä kohtaa, kun edetään valmentajatehtävissä ylemmille tasoille tai vaativampiin valmentajatehtäviin tai sitten osallistuessa niihin ylemmän tason valmentajakoulutukseen, niin siellä tapahtuu drop-outtia ylipäätänsä tietysti osallistujamäärissä, mutta erityisesti sitten naisten osuus valmentajina vähenee siirtyessä niihin vaativimpiin valmennustehtäviin, ja sen vuoksi tässä on aina ollut painopisteenä se, että erityisesti halutaan tukea tätä nivelvaihetta, ja joissakin lajeissa myöskin puhutaan siitä, että siirtyminen ikään kuin ohjaajasta valmentajaksi, eli osa kokee, että ohjaaja on tämmöinen enemmän siellä harrasteryhmien ja tämmöinen silloin tällöin treeneissä käyvä henkilö, ja sitten se valmennus on semmoista määrätietoisempaa ja sitoutuneempaa, niin juuri tätä nivelvaihetta ollaan haluttu näillä toimenpiteillä erityisesti sitten tukea. Edellisistä hankelajeista sitten kokemuksia keränneenä, niin tässä haluttiin vielä painottaa tätä seuratyötä, eli seuratyöhön ja sinne seuran toimintaympäristöön menemistä, ja se oli semmoinen uusi toimenpide tässä. Itse näen, tämä kokonaisuudessaan tämä hankehan on tosi laaja, ja joskus on käynyt niin, että kun näitä toimenpiteitä on paljon, niin sitten on myöskin syntynyt sellainen käsitys, että ai ei mulla on aikaa noin paljon ja en pääse tähän mukaan, kun on noin paljon toimenpiteitä. Ja tätä ollaan sitten koko ajan juuri viestitty, että näitä toimenpiteitä on paljon, koska erilaiset toimenpiteet hyödyntää eri valmentajan polulla olevia henkilöitä, ja myöskin sitten lajit, toimintaympäristöt, lajiliitot on hyvin erikokoisia, niin sitten se, että mitä näistä kaikista tukimuodoista voi siellä omaan toimintaympäristöön parhaiten käyttää, niin se on ollut aina myöskin se hankkeen ideologia mukana. Mutta lyhyesti tässä toimenpide näitä tavoitteita niin on juuri se, että me pystyttäisiin lisäämään niitä toimintatapoja, jotta oman uran jälkeen voisi jatkaa valmentajana, lisätä naisten määrää siellä valmentajakoulutuksissa, ja erityisesti nimenomaan, jos ajatellaan lajiliiton valmentajakoulutuksia, niin siellä kakkos- ja kolmostason, eli niillä ylemmillä koulutuksilla. Yksi merkittävä sellainen tekijä, mitä ollaan tässä saatu tuettua valmentajia, niin on nämä mentorikoulutukset, mutta myöskin mentorointiryhmät, joissa sitten joko ollaan monilajisissa mentorointiryhmissä tai oman lajin kesken, jossa saa tukea siihen omaan valmentajuuteen, valmentajana kehittymiseen, mutta myöskin sit siihen elämänhallintaan. Yhtä lailla kun tässä tavoitteena on se, että saadaan lisää naisia valmentajiksi, niin on myöskin juuri tämä, että ne naiset, jotka jo valmentavat, niin he saisivat sinne tukea ja apua. Onko se tämä mentorointiryhmä ja sen kautta oleva verkosto tai sitten joku muu alueellinen tapaaminen, niin se on myöskin tärkeää, että pystytään koko ajan tukemaan ja auttamaan sitä arjessa sitten jaksamista. Mutta ylipäätänsäkin se, että tällä hankkeella koko ajan halutaan viestiä tästä tasa-arvotyön tärkeydestä ja siitä, että kuinka pitkäjänteistä työtä se on ja miten loppupeleissä myöskin niin kuin yksilöllisiä valintoja ja kokemuksia nämä ovat. Puhutaan myöskin määristä, eli on paljon osallistuneita, ollaan saatu lisenssimäärien kasvua ja muuta, mutta loppupeleissä on juuri tärkeää se, että on niin kuin yksilö edellä, jolla mennään. Ja tämä on ollut tosi arvokasta tässä Mailapelien hankkeessa, että nyt tämä 10 vuotta hankkeen kokonaisuutta on tullut täyteen, koska sitten ollaan koko ajan voitu lisää sitä kokemustietoa yhdistäen tutkimustietoon sitten siitä, että minkälaista tasa-arvotyötä juuri täällä Suomen kontekstissa me tarvitaan. Palaan myöhemmin tänään tuossa seminaarissa näihin konkreettisiin työkaluihin, eli se oli tosiaan tässä Mailapelien hankkeessa myöskin yksi ihan sinne hankesuunnitelmaan kirjattu tavoite, että tänä vuonna sitten kootaan tätä tietotaitoa yhteen, jota tässä 10 vuoteen taipaleen aikana on sitten kerätty.
Tämä vähän näistä taustoista. Ja nyt sitten käyn ihan konkreettisesti juuri näitä onnistumisia, mitä tässä 2 vuoden aikana on mailapelien kanssa tapahtunut. Ensimmäisenä nostan valmentajakoulutuksista esille padelin, joka nimenomaan hyödynsi tätä koulutustukea. Tässä 2 vuoden aikana niin padelissa on osallistunut 18 naista näihin valmentajakoulutuksiin, ja keskimäärin se on ollut 3 tai 4 naista per koulutus, eli jo puhutaan siitä, että siellä on yhden koulutustapahtuman aikana niin useampia naisia, mikä on tosi hyvä juuri nimenomaan verkoston näkökulmasta, että ainahan kun näistä tasa-arvoasioista puhutaan, niin pitää sillä tavalla varoa stereotypisoimasta, koska kokemukset ovat erilaisia ja kaikki ei koe samalla tavalla asioita, mutta sitten taas jos tutkimustietoon peilaa, niin hyvin usein, jos on niin, että on yksi sukupuolensa edustaja muun siellä joukossa, eli muut ovat eri sukupuolta kuin mitä itse kokee olevansa, niin tulee tosi sellainen yksinäinen olo ja ulkopuolinen olo, niin sitten se, että ollaan voitu kannustaa kouluttautumaan niin, että siellä on useampi sitten samaan aikaan, niin se luo myöskin sellaista hyvää verkostoa ton lajin sisälle. Ja vertailukohtaahan sinänsä tässä ei niin kuin ole, koska padel on nuori laji Suomessa ja näitä koulutuksia ollaan vasta kehitetty, mutta sinänsä taas ajattelisin padelin näkökulmasta, että he sitten pystyvät jo heti nyt hyödyntämään näitä hankkeen onnistumisia nimenomaan tässä koulutuksen osalta, niin toivoisin, että sitten jatkossa myöskin siivittää sitten lajiin jo heti lähtökohtaisesti sitten hyvää tasa-arvoa tai tasa-arvotilannetta tässä valmentajakoulutuksen osalta. Koulutuksiin liittyen niin myöskin aina helposti syntyy niin, että kun lähdetään kehittämään jotain asiaa, niin sitten palataankin takaisinpäin siellä, että ei hetkinen, että jos me tarvitaan 2-tasolle valmentajia, niin onko meillä 1-tasolla käyneitä tai onko meillä ohjaajia. Eli helposti sitten, kun lähdetäänkin keräämään sukupuolittunutta dataa, niin huomataan, että siellä on ehkä niitä asioita ja kohtia, joissa siihen tasa-arvoon vielä voisi kiinnittää huomiota. Ja niin tässä mailapelienkin hankkeessa sitten kävi ilmi, että tuli tarve, että hetkinen, me tarvitaan ehkä kannustusta juurikin sinne, että lähdetään valmentajan polulle. Ja sen takia sitten viime vuoden puolella räätälöitiin oikein erityisesti mailapeleille tällainen ohjaajakoulutus. Ja sinne nyt sitten erityisesti houkuteltiin naisia osallistumaan. Ja koen, että siinä myöskin onnistuttiin, koska siellä oli sitten yhteensä 9 naisosallistujaa, kun kaikkiaan osallistujia oli 15. Ja tässä myöskin sitten syntyi tätä lajien välistä yhteistyötä, kommunikaatiota ja myöskin ajatuksia siitä, että kun monilla näillä lajeilla on sitten kansainvälisiä koulutuksia, niin sitten se, että miten me pystytään niiden rinnalla myöskin kansallisesti reagoimaan tähän, että seuroissa on riittävästi ohjaajia eri tasoilla. Koulutukseen vielä liittyen, niin juuri tätä valmentajana kehittymistä ja siihen sitten tarttumista vaativampiin tehtäviin, niin tässäkin mailapelien hankkeessa ollaan pystytty tukemaan kansainvälistä verkostoitumista. On ollut sekä seminaarimuodossa, että ollaan haettu seminaareista oppia, joissa on ollut sitten alan huippuasiantuntijoita, mutta niin kuin tässä nyt sitten sulkapallon esimerkki, niin se sitten, että päästään tuonne kansainvälisiin koulutuksiin verkostoitumaan, hakemaan sieltä uusinta tietoa sitten omaan lajiin ja kokemaan yhdessä siellä sitten muiden valmentajien kanssa niin vertaista hetkiä. Mainitsin tuossa alussa siinä toimenpiteistä, että nämä mentorointiryhmät ovat olleet yksi kautta näiden hankevuosien ja semmoinen voimaannuttava kokemus, ja tässäkin 2 vuoden aikana niin ollaan taas saatu järjestettyä näitä mentorointiryhmiä, eli ne on ollut tällaisia monilajisia,
Ja tästä ehkä kertoo tämän tasa-arvotyön merkityksellisyys nimenomaan niin kuin pitkäjänteisyydellä, että nytkin vielä tässä, kun ajatellaan, että 10 vuotta tulee täyteen, niin näissä monilajisissa mentorointiryhmissä on esimerkiksi ollut niin, että siellä on ollut palloilulajeista osallistujia, eli vaikka palloilulajien hankkeen jälkeen on ollut kamppailulajien hanke ja nyt mailapelien hanke, niin sitten vieläkin on niin sanotusti tarvetta ja todella paljon henkilöitä, jotka hyötyvät näistä toimenpiteistä. Ja myöskin yksi mailapelien monilajinen ryhmä järjestettiin nyt tänä vuonna, mutta muissa on ollut sitten edellisistä hankelajeista. Ja haluaisin vielä nostaa onnistumisena sen, että ollaan saatu nyt vielä tiivistettyä yhteistyötä Paralympiakomitean kanssa ja nyt ensimmäistä kertaa hankkeen aikana sitten järjestettiin paraurheilijoiden valmentajille oma mentorointiryhmä, jossa he pystyivät sitten keskustelemaan näistä omista lähtökohdistaan siitä niin kuin toimintaympäristöstä nimenomaan, että mikä heillä on. Ja ihana nähdä myöskin täällä henkilöitä, jotka ovat osallistuneet näihin ryhmiin ja toivottavasti tuolla kakkukahveilla viimeistään. Ja toki jos ja kun etänäkin on osallistuneita, niin kuulla sitten sieltä kommentteja. Ja nämä ovat todella olleet lähtökohtaisesti tosi voimaannuttavia prosesseja, vaikka joku sanoi mulle, että vihaan sitä sanaa, että voimaantua, mutta nyt on vaan pakko sanoa, että olen voimaantunut, että se kokemus siitä vertaistuesta ja siitä opista, mitä sieltä voi saada. Ja mitä olen tuolta niin kuin poiminut noista palautteista, niin se nimenomaan tämä vertaistuki, niin se on monesti nostettu sieltä esille, on nostettu lähes poikkeuksetta aina ylistäviä sanoja meidän huikeille mentoreille, eli juuri se mentorin kokemustausta ja usein se, että se mentori ei olekaan siitä omasta lajista, vaan katsookin sieltä vähän eri näkökulmasta tätä asiaa, niin avaakin ihan uudenlaisia näkemyksiä. Ja mentorin ja ryhmän yhteistä osaamista se, että nimenomaan sit mennään eteenpäin, että se on ollut näissä mentorointiryhmissä aina tärkeää, että se on ratkaisukeskeistä, että ei ole tavoitteena psykologisoida menneitä ja niissä sitten ratkoa, vaan nimenomaan se, että minkälaista oppia ja antia mä saan tästä sitten eteenpäin. Ja näissä meidän mentorointiprosesseissa on aina ollut sillä, että on ollut näitä ryhmätapaamisia, mutta sen lisäksi vielä henkilökohtaisia tapaamisia, joissa on voinut sitten keskustella mentorin kahden kesken niistä juuri omaa valmentajuutta ja elämänhallintaa koskevista asioista. Mailapelien hankkeessa ollaan myös nostettu esille esikuvia. Voidaan sanoa niin, että se mitä et näe, niin voit ajatella, että sitä ei välttämättä olekaan olemassa. Niin tässäkin hankkeessa ollaan sitten tehty valmentajavideoita, missä ollaan haluttu nostaa juuri erilaisia niitä valmentajapolkuja, valmentamisen motiiveja, niitä, mitä itse kokee valmentajana kehittymisessä tärkeäksi. Ja näihin on haluttu myös lisätä se, että jos joku pohtii valmentajan uralle lähtemistä, niin mikä on sitten se, että mitä ikään kuin nämä jo nyt valmentavat henkilöt sitten niin antaisivat semmoisia rohkaisemisen sanoja. Ja kaikki tässä, mitä näitä valmentajavideoita on 10 vuoden aikana tehty ja tuotettu, niin ne on tuolla Suomen valmentajien YouTube-kanavalla avoimesti nähtävinä. Ja itse aina korostan tai jotenkin haluan kannustaa sitä, että esimerkiksi juuri lajiliitoissa tai koulutuksissa tai missä tahansa, että kun pohditaan vaikka valmennusfilosofiaa tai valmentajana kehittymistä, niin sitten se, että voisikin katsoa yhden esimerkin esimerkiksi tällaisesta valmentajavideosta, mitä näissä hankkeen aikana on toteutettu. Mainitsin alussa, että tässä Mailapelien hankkeessa oli tämmöinen painopiste seuroihin ja yksi, millä sitä konkreettisesti toteutettiin, niin oli tällaiset seuraillat, jotka kaikki olivat tosi onnistuneita. Ne koostuivat yhden valmentajatarinan kertomisesta ja hänen myöskin sitten vetämästään harjoituksesta. Ja nämä oli suunnattu sinne seuraympäristöön joko olemassa oleville valmentajille tai valmentajiksi haluaville tai sitten ylipäätänsä pelaajille. Ja keskusteltiin siellä toimintaympäristöstä siitä, että jos
kiinnostaa valmentaminen, niin mikä on se polku, mitä tukea seuralta saa ja ylipäätänsä se, että kokoonnutaan yhteen ja keskustellaan ja tutustutaan. Ja tässä on poimittu seurailtojen palautteista muutamia nyt sitten kommentteja siitä, että meillä oli semmoisia 2,5-3 tuntisia nämä, niin koettiin, että vieläkin olisi voinut viettää enemmän aikaan ja jotenkin juuri se, että valmentajan uralle voi lähteä hyvin monista eri lähtökohdista ja koettiin, että nämä on tärkeitä ja näitä haluttaisiin, että järjestettäisiin myöskin jatkossa. Haluan nostaa muutaman vielä viimeisen onnistumisen, eli se, että miten me ollaan sitten vielä pystytty innostamaan lajeja järjestämään näiden seurailtojen innoittamana lisää tapahtumia. Eli pöytätenniksessä lähdettiin sitten toteuttamaan erilaisia pelaajien leirejä ja tapahtumia ja koottiin niin sanotusti kaikki, jota vaan tiedetään olevan olemassa, niin valmentavat naiset kokoon ja en ole itse aikaisemmin pöytätennikseen niin toteutunut, mutta mitä minulle on kerrottu, niin tämmöinen mikä kuva tässä on, niin tämä ei ole niin sanotusti ollenkaan semmoinen, mihin on totuttu, eli se sukupuolijakauma on jotenkin erilainen ollut aikaisemmin ja itse sitten sitä just sanoin, että mähän saan nyt ihan väärän kuvan, kun mä näen vaan tällaisia kuvia lajeista, että en ole nähnyt niitä toisenlaisia, että minulle pöytätennis näyttäytyy tällaisena iloisena aktiivisena joukkona. Ja juuri tuossa vähän aikaa sitten niin järjestettiin tällainen seminaari mailapelien sitten valmentaville naisille ja täällä tuli juuri tämä voimaantunut sana, eli koottiin yhteen 1-2 päiväksi niin sekä keskustelemaan vähän psyykkisestä valmennuksesta, mutta myöskin sitten pelaamaan ja tutustumaan toisiin mailapeleihin ja luomaan sieltä sitten taas keskinäistä verkostoa. Ja tässä mailapelien hankkeessa niin yksi todella olennainen verkosto, joka on auttanut viemään näitä toimenpiteitä tosi konkreettisella tavalla eteenpäin, on ollut tällainen lajiasiantuntijoiden verkosto, eli on koottu ihan headhunttaamalla silloin mailapelien hankkeen alussa lajiasiantuntijoita, joilla on sitten kokemusta lajista, jotka ovat sitten tukeneet ensisijaisesti minua siinä, että ollaan viety nimenomaan näitä toimenpiteitä mailapeleille sopiviksi ja sitten se, että ollaan myöskin tavoitettu nämä, jota näihin toimenpiteisiin halutaan. Eli haluan tässä tosi paljon kiittää lajiasiantuntijoiden verkostoa, että uskon, että teillä on ollut merkittävä osuus siinä, että nämä mailapelien hankkeen toimenpiteet on onnistunut näin hyvin, mutta myöskin toivon, että se verkosto ja yhtenäinen toiminta, mitä te olette keskenänne voineet kokea ja tehdä, niin on tuonut teille myöskin sinne omaan valmentajuuteen ja arkeen sitten apua ja tukea. Mutta tässä oli nämä mun onnistumiset ja nyt sitten täältä katsotaan, saadaanko tietokone toimimaan seuraavaan esitykseen, mutta luovutan Riikalle tässä välissä puheenvuoron, niin säädetään esitystä.